Suomolle ja sellaisia. Niin, tässä on jotain sellaisia. Se on akustiikka. Niin, joo. Nyt se on vissiin tällä ekastari vai että joku... Mitä tää on? Mä en muista. Akustinen äppäisesti. Kyllä yksi akustinen tehty. Se on toisen biisi. No silleen se varmaan kuulosti helvetin hyvälle, jos se tulee siinä. Tuo rakkautta tuo tuo tunnettani lumottua. Kaunista. Antaisin noille pillu, jos olisin nainen. Olet tarkoittanut. Kirkossa. Saatana. Tässä ollaan tekemässä semmoisen alternative metallibändin levyä kuin Kotiteollisuus. Se oli vähän niin kuin alan vireessä. Tossa niin kuin noita maissa rupesi paranemaan. Mitä me lähinnä sitä, että ääni, kuin kestää? Veitäks vielä alusta vaan? No itse asiassa nyt se vasta lämpenee. No niin just. Sitten ruvetaan mennä alusta. En kaipaa valtaloistoa. Niin. Ehkä sit en kaipaa kultaakaan. Sitten. No niin, on vähän korsas niin. Eli kaipaa valtaloistoa. En kaipaa kultaakaan, niin. Ja sit paus. Sit paus, sit taas kuljen ja niin edespäin. Ollaanko me oikeassa tuotossa? Ollaanko me oikeassa tuotossa?